Teet on tulossa viikon sisällä, te ootte vaan täällä juomassa teetä. Ootteko te saanut sen teidän kirjoitelman valmiiksi? No siis onhan meillä omistuskirjoitukset. Omistuskirjoitukset! Ja eka chapteri melkein valmis. Melkein valmis! Anna kun mä arvoin, se melkein valmis on vaan 2 lausetta. Teidät tuntien. No siis kyllähän sä voit sen lukea, jos sä haluat. Ottakaa se esille. Ei tilaa! Siirtäkää sit noin teidän teet! No ei me voida niitä siirtää, meillä on teehetki menossa. Teehetki on kestänyt teillä varmaan joku tunti. Eihän oo vaan Puoli tuntia! niin. Teehetkikin kulkee. Ollaan vaan puoli tuntia on jo mennyt, joten siirtäkää ne. Ei voi. Miksi? Teehetki on kesken. Mutta se teidän teehetki aika on mennyt jo. Mutta teet on vielä näin paljon! Niin. Anna kun mä arvoin teen 10. Kupillinen, siis kannullinen. No en oo laskenut. Ei. Orjaamme. Voitteko nyt vaan näyttää sen kirjoitelma? Et sinun oikeesti noin kovasti nähdä sen. Kyllä! Raivappa vähän se tilaa siihen. Mä sanon, että tässä ei oikeesti ole mitään huolenaihetta, se on melkein valmis. Mutta jos oikeesti haluat nähdä sen, niin täällä se on. Aina käden ulottuilla. Napin painalluksen päässä. Haluaisit siirtää tuon lasin tosta pois. Hän katsoi silmät sirissä häntä. Tuota tyttöä, jonka mansikan vaalean ruskeat hiukset heiluivat tuulessa. Tyttö istui luokassa ja katseli kirjansa. Mitenkä se voi... Mitenkä se hiukset voi tuolla? Siellä tuulessa heilua, vaikka se onkin luokassa. Se on sisällä luokassa. Mitenkä siellä voi heilua? Se on sisällä! No siellä voi olla vaikka ikkuna auki. Ikkuna auki! Niin! Kertokaa se tuosta tekstissä. Ei kaikki voi sinä nyt vaan tuosta noin keksiä. Kyllä keksii! Eikä me ole vielä päätetty, että onko se ikkuna vai onko se vaikka tuuletin. No, keksikää! Me keksitään se sitten, kun meidän teetauko on ohi! Teetauko on ohi nyt! Ei ole! Ja mikä te teidän omistuskirjoitustakin vaivaa, niin kun te haukutte amerikkalaisia, sit ootte se hyvä Aasia ja ostakaa Italian mafia, niin kuin amerikkalaisia paksusuolia ja sitten päättäkää ne mutkit tähän, niinku ammutte mun aivot seinälle ja sit syötätte ne sompeille, sitten te haluatte niinku 5 euroa ja Anna Limsa on liian laiska pyytää, niinku tää on kauheeta metateksti, mikä niinku teitä vaivaa, ootteko niinku miksi teistä on edes tullut mikään ihan bestseller? Mä niin kadun tätä työtä, mä kestää. Mä kestää. Teetä! Teetä. Onko se kirja? Joo, on.